Viime perjantaina eduskunnassa tehtiin jotain poikkeuksellista, eli äänestettiin. Yleensä eduskunnassa ei nimittäin äänestetä perjantaisin, sillä kuten Ilta-Sanomat kertoi, tapana on, että monet kansanedustajat lähtevät perjantaina kello 13 alkavasta istunnosta heti läsnäolonappia painettuaan pois. Ja tästä syystä muuten kansanedustajat kutsuvat perjantaisin läsnäolonappia nimellä Rai-Rai-nappi. Mutta tänä perjantaina äänestettiin ulkoministeri Timo Soinin luottamuksesta. Soini on vastoin Suomen virallista linjaa vastustanut julkisesti aborttioikeutta. Ja silti Soinille näytti löytyvän luottamusta. Selkeä äänestystulos ja suuri luottamus. 100 puolesta, 60 vastaan, 18 tyhjää ja 21 poissa. Että ei se jätä mitään epäselvyyttä siitä, että onko ulkoministerillä eduskunnan luottamus vai ei. Se on ja selvin numero. 100 puolesta, 60 vastaan. Ei ne nyt niin selvät numerot ole. Siis toi on vähän sama kuin jos mä menisin kirkossa naimisiin ja pappi kysyisi, että vastustaako joku tätä avioliittoa, niin 200 vieraasta 60 nousi seisomaan. Ja vaikka tulos oli aika selkeä, niin eduskunnassa näytti olevan epäselvyyttä siitä, mistä itse asiassa äänestettiin. Soinin mielestä äänestettiin hänen luottamuksestaan, mutta esimerkiksi kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kalle Jokiselle kyseessä oli äänestys hallituksen luottamuksesta. Keskustan Juha Sipilän mukaan taas äänestettiin ministeri Soinin ja hallituksen luottamuksesta. Ja sinisten Sampo Terho linjasi, että kysymys on mielipiteen vapaudesta. Kas kun ei samalla äänestetty Suomelle ensi vuoden Euroviisu-edustajaa kuuminta kesäkarjua ja sitä, kuuluuko ananaspizzaan vai ei. Ja se ei kuulu sinne. Hallituksen lisäksi myös oppositiossa oltiin eri mieltä siitä, mistä äänestettiin. Vihreiden Satu Hassi muistutti, että perustuslain mukaan äänestyksessä on kyse yhden ministerin luottamuksesta, mutta toinen vihreä Emma Kari sanoi, että äänestimme juuri siitä, saako Suomen ulkoministeri käyttää asemansa naisten oikeuksia vastaan. Eli nämä vihreät äänestivät Timo Soinin luottamuksesta tai naisten oikeuksista. Perussuomalaisten Leena Meri kertoi puolestaan, että Soinilla ei ole meidän luottamustamme ja kannatamme ehdottomasti naisten ja lasten oikeuksia, mutta jatkoi, että tässä ei ole kummastakaan kyse. No ei tietenkään. Sehän nyt olisi ollut täysin järjen vastassa, että tässä olisi ollut jostain kysekin. Joten vastaan kaktus. Ja jos monelle oli epäselvää, mistä äänestetään, niin kokoomuksen Juhana Vartiaiselle oli epäselvää myös, miten. Tarkoitukseni oli painaa jaa-nappia, painoin vahingossa uudestaan läsnä-nappia. Sekin on hyvä nappi. Jo tämän perusteella voisi sanoa, että ehkä niitä äänestyksiä ei pitäisi pitää perjantaisin. Piti painaa tuosta, mutta painoinkin sitten tuota toista. Toi on muuten paha virhe. Kysykää vaikka Roope Salmiselta. Eikä ole ihme, että tällaisen äänestyksen jälkeen hallituspuolueet kriisiytyivät. Kriisin syynä oli se, että 3 kokoomuksen kansanedustajaa jätti kokonaan äänestämättä. Jaana Pelkosen mukaan he eivät halunneet antaa ministeri Soinille luottamusta, mutta eivät myöskään halunneet kaataa hallitusta. Tästä muuten tulee mieleen vanha kokoomuslainen sananlasku. Parempi 10 Soinia hallituksessa kuin sote-ojassa. Ja jos tässä ei vielä ollut riittäviä aineksia farssiin, niin äänestyksen jälkeen kokoomus syytti hallituskumppaneitaan painostamisesta. Meidän edustajat, tässä tapauksessa vielä naisedustajat, he kokivat tilanteen erittäin painostavaksi. Ja me ei voi niin kuin millään tavalla hyväksyä sitä, että jos jotkut toimii niin, että se voidaan kokea painostamiseksi. Itse asiassa tämä ei enää edes ole farssi. Tämä alkaa olla sekavampaa kuin teatterikorkeakoulun lopputyönäytelmä, jonka on kirjoittanut happopäinen Salvador Dali ja jonka on ohjannut David Lynch. Jos mä oon ymmärtänyt tän nyt oikein, niin kokoomus siis hermostui ja syytti pääministeri Sipilää arvopohjansa vähättelystä, johon Sipilä ilmoitti, että hän taas ei hyväksy itsensä kohdistettuja syytöksiä ja valitti, että meitä yritettiin viedä sellaiseen arvonurkkaan, johon emme kuulu. Tämän jälkeen kokoomus myönsi, että syytökset Sipilän painostuksesta perustuivat väärinkäsitykseen. Mutta toisaalta kansanedustaja Saara-Sofia Sirén kertoi vielä, että muualta keskustasta on kuultu kostolla uhkailua ja tytöttelyä. En tiedä, missä se keskustan arvonurkka on. Mutta jos sieltä löytyy kostolla uhkailua ja tytöttelyä, niin keskusta voisi ehkä mennä sinne hetkeksi vähän häpeämään. Ihan hetkeksi.
Ja koska tämä kriisi ei vaan tuntunut laantuvan, kansanedustajat tekivät tiistaina toivolat, eli ottivat taksit alle ja menivät kriisikokouksiin. Keskusta ja siniset ovat pitäneet kriisikokouksia hallituksen sisäisestä luottamuksesta. Keskusta ja siniset kokoontuivat illan suussa ylimääräisiin ryhmäkokouksiin arvioimaan hallitustilannetta. Kokoomus ei katsonut tarvitsevansa ylimääräisiä kokouksia. Nyt vähän huolestuttaa noi kokoomuslaiset, koska poliitikko on terve, kun se kokoustaa. Hallitus itse kutsui näitä kokouksia tuuletuskokouksiksi. Ja ne tehosivat. Niiden jälkeen nimittäin nähtiin sellaisia juttuja kuin Sampo Terho tuuletuskokouksen jälkeen. Nyt on sitten oleellista katsoa eteenpäin. Terhohan on kuin viikon reissusalut erämies, joka on vihdoinkin päässyt vaihtamaan kalsarit. Nyt sitten kun on tuuletus pidetty, niin on oleellista katsoa eteenpäin. Ja keskustan Antti Kanki Kaikkonen totesi, että on totta, että oli ärtymystä, mutta turha tätä on enempää jankata. Toi on muuten sama, mitä mä sanon mun työkavereille sen jälkeen, kun mä laattasin pikkujouluissa boolimaljaan. Turha tästä on enempää nyt jankata. Parin päivän sisällä oli siis uhkailtu kostolla, painostettu, syytetty, viety väärään arvonurkkaan. Ja kuitenkin paria tuuletuskokousta myöhemmin kaikki oli taas kunnossa. Onko Sipilän hallituksella joku ihmelääke, jolla kaikenlaiset poliittiset ärsytykset saadaan häviämään? Ja jos on, niin se pitäisi kyllä tuotteistaa ja laittaa myyntiin. Lähes joka toinen kärsii joskus arvonurkan ahtaudesta johtuvasta kutinasta ja kirvelystä. Tuuletus voi auttaa, mutta nyt vaivaan on myös lääke. Sipisal. Kun hiertää ja kirvelee, Sipisal auttaa. Hiero kankeen tai sipaise ohut kerros terhon pintaan. Arvosta arvonurkkaasi ja valitse Sipisal. Sorion Darra. Hyvinvointia nakertamassa.